Näin täytyy nyt sitten miettiä, kun tätä ruvetaan koekäyttämään, että saadaan nämä niin kuin silleen paikalleen, että ei tehdä oikosulkuja. Nämä on nämä nupit, niin kuin mun kotipuolessani sanottiin, vähän niin kuin paskansa tuntemattomia jostain astioista, kun on tällainen sopivan ruskean väriset, niin näin se niin hirveästi näyttää likaa, mutta tuo kiiltotietu on lähtenyt näistä pois, että vaikka tässä nyt jos tämän tämän alkoholin kanssa puhistaa, niin se silloin kun se on märkä, niin se vielä kiiltää, mutta himmeeksi jää. En mä tiedä, kyllä kai nämä kiiltävät on alun perin ollut. Alareunassa on jotain köttiä, mitä tässä nyt sitten onkin ollut tullut. Tämä on ollut tiiviste ja yläreunassakin vähän tiiviste aine tuossa, millä se on ollut, taikka tuollainen pehmuste, millä se on ollut kiinni, niin tiedä, se ei kyllä jää näkymättömiin tuolla toi, että onko hänestä nyt mitään haittaa taikka hyötyä tätä poistaa. Yhteen painikkeeseen onnistui, se oli lohjennut ja täällä on sitä palanenkin tuossa, mutta yksi mikä on jäljellä, mutta tällä nyt tuskin oikein kannattaa paljon muuta tehdä, kun jos jostain joskus löytäisi sopivan toisen samanlaisen, niin mikä nyt on varmaan aika epätodennäköistä. Tässä jos katsellaan, että tätä on ulalla kuunneltu tätä radioa, että täällä on tuosta kulunut. Samaten sitten tuo virtanappi, joka on ihan lohjennut, niin tällä varmaan on sitten periaatteessa hyvä kuunnella noita muita bandeja, kun jos on vaan ulalla käytetty, niin sieltähän voi sitten hyvin kuulla noin käyttämättömät asemat. Tuikkasin tännekin aseöljyä tänne väliin, jos se laakerointia vähän varantaisi. Mikäli se sitten kuuluu mennä. Varmaan tuossa on ihan hyvä. Noin. Ja välissä oli huovan pala. Kaikki tuntuu liikkuvan. Sinne pannaan diskantti huovan pala alle ja missä oli valmiiksi uraan, niin ei tarvitse sovitella. Eikä onnistunut. Kumpi oli oikea? Samanlaisia nämä huolet taitaa olla. Tein tähän pöydälle nyt tämmösen koekytkennän sitten, jossa nää nyt on kaikki tässä rempallaan, niin vois katsoa, lähteekö täältä mitään ääniä ja muita.
natisee tää mun lampunjalkani. Nyt roikkuu noin balanssisäätö ja toi painikekytkin sarja tossa etulevyn päälle, että ottaisi oikosulkuja ja ei muuta kuin pannaan töpö seinään ja katsotaan mitä alkaa tapahtua, räjähtääkö. Asteikkolamppu ainakin syttyy valo. Toinen asteikkolamppu on pimeänä. Tääköhän multa löytyä 6,3 voltin kierrekantaisia asteikkolamppuja. Siinä onkin seuraava kysymys. Siinä hyvä kitarasaunta. Testataanpas nyt sitten, mitä täällä tapahtuu. Lahti on hiljainen, mutta... Mutta Neuvostoliitto kuuluu.